Joo, tässä taas. No, Trump Show Yhdysvalloissa edelleen jatkuu sinänsä. Niin kuin sanonut, siitä tyypistä ainakin saa viihdearvoa, jos ei muuta. Mutta tässä niin sanotusta, mikä tämä syyttämis, no äänestys tai mikä tämä nyt on, eihän se ole oikeasti oikeudenkäynti. Ja siitä olisi tullut mielenkiintoisempi, mitä korkein oikeus USA olisi ottanut tähän asiaan. Mutta siellä tapahtui muutamia mielenkiintoisia asioita, mitä ei mediassa puhuta. Ei edes Suomen mediassakaan juurikaan. Trumpin asianajajat näytti pari mielenkiintoista tapausta. Se kuuluisa Fine People Hoax, tai Fine People Lies, niin kuin siellä oli. Ne näytti kaksi pätkää videolta. Toisen, mitä iso osa uutiskanavista oli näyttänyt, mitä sanottiin Trumpin sanoneen. Ja toisen, mitä todellisuudessa tapahtui. Siinä oli se Sarosvillen juttu, jossa oli hieman erilaisia ryhmiä liikkeessä. Ja siellä oli uusnatseja ja muita vastaavaa. Uutiskanavat oli editoinut, poistanut joitain presidentin sanomisia siitä, että kun se sanoi, että kummallakin puolella oli ihan hyviä ihmisiä ja niin päin pois. Ja sen jälkeen jatkanut, että paitsi ne uusnatsit, nämä tuomitsin täysin. Uutiskanavat oli leikannut sen selventävän osan pois. Ja tätä ne oli tehnyt vuosien ajan. Nyt se nähtiin julkisuudessa. Ihan kokonaisuudessa. Ja voi olla miljoonille amerikkalaisille, jotka katsoo tätä, voi olla ihan uutta, että hei, mitä nyt tapahtuu? Ihan uutiset kanavat tätä näyttävät. Ja muuttuuko nyt ne näkemys? Ei tietenkään. Tämä oli sinänsä mielenkiintoista sinänsä ja aika hemmetin pelottavaa. Uutiskanavat valehteli ja vertaisi tässä tapauksessa sai vuosien aikana niin kuin osan kansasta merkittävästi uskomaan, että Trump piti natseja ja muita hyvinä ihmisinä tai muuta vastaan. Miettikäs hetki, esimerkiksi Suomen mediassa, jos no, joku näistä kaupallisista uutiskanavista olisi sanonut, meidän mielenostuksessa vaikka, mikä se Soldiers Odin juttu, että Niinistö esimerkiksi olisi niin kuin sanonut, että niin, ne on hyviä ihmisiä kummallakin puolella. Ja sitten uutiskanavat olisi verrannut, että Niinistö olisi sanonut niistä Soldiers Odinista, jos haluat nähdä sen ääriryhmän. Tai islamisteista, tai jostain muusta äärivasemmista oikeisto- tai anarkistiryhmästä. Kuinka paljon sä luottasit silloin vaiheessa tähän uutiskanavaan? Aika vähän. Ja nyt nähtiin, että Yhdysvalloissa tämä oli tapahtunut koko ajan. Ja miten uutiskanavat nyt siihen reagoi? Ne ei puhunut siitä. Ne ei myöntänyt, että ne erehty. Eikä myöntänyt, että ne valehteli. Tai no, suoraan sanottuna ne ihan valehteli. Ja mielenkiintoista on myös, jos yrität Googlessa etsiä tätä, niin sitä ei löydykään niin helposti. Tämä on aika karmea tilanne, suoraan sanottuna. Niin kuin sanoin, eikö Trumpista olisi löytynyt oikeasti niin kuin muuta haukuttavaa, jota se oikeasti on tehnyt? Uutiskanavat isot teki tällaisen ison valeen. Niin, että presidentin puheet näytti ihan erilaisilta, mitä se todellisuudessa on. Tämä ei ole pelkästään vähän niin kuin väärin ymmärretään niin kuin vahingossa tai muuta. Tämä oli vuosien ajan tehty. Ja jotkut sanoivat, että se vaikutti merkittävästi äänestystulokseen, koska Bidenhan vertasi tätä juttua, mitä uutiskanavissa näytettiin valheellisesti Trumpista, jota se käytti kampanjassa. Aika mielenkiintoista vai mitä? Ja hemmetin pelottavaa. Uutiskanavat voi valita, mikä on totta ja mikä ei. Ja täydellisesti pystyy valehtelemaan Trumpin tekemisistä ja sanomisista. Niin kuin sanoin, eikö oikeasti olisi löytynyt jotain, mitä se oikeasti on tehnyt ja sanonut, jotka olisi niin kuin oikeasti vähän ikäviä? Ainakin minusta nyt löytyy aika paljon sellaista, mitä Trump on kämmänyt tai tehnyt ikävästi. Mutta suoraan valehtelua tai sanojen vääristelyä uutiskanavien taholta ei ole sinänsä ehkä uskonut tässä vaiheessa. Tietysti mä olin hieman tietoinen niistä, koska vähän seurasin eri lähteistä. Mutta tämä on se tilanne, ja luultavasti Suomessakaan ei raportoida. Tai sen puoleen vaikka raportoitaisiin, tämä on vuosien ajan tapahtunut, ihmiset ei usko siihen, koska ihmiset haluaa nähdä sen kuvan ja sen kuplan, missä ne on. Ja sitten ihmetellään,
minkä takia osa ihmisistä on näin jakautunut. Koska me ei pystytä olemaan edes tosiasioista samaa mieltä. Tai ei haluta nähdä niitä tosiasioita. Ja uutiskanavat jatkaa tämän ruokkimista. Joten sanoisin, että sotkua on tulossa. Tässä kaikki. Jatko.